Kuulura ja hakukone. Jos mietitte, missä mä oon, niin mä oon siis Ruotsissa. En ole muuttanut, että tausta on sen takia tällainen. Mutta suoraan videon aiheeseen, jonka varmaan voi nähdäkin tuossa otsikossa. Mä pohjustan nyt tälleen, että mä tyyli viime vuonna tein semmoisen avautumisvideon, jossa mä silleen ohuesti raapaisin tätä yksinäisyysaihetta. Mutta mä oon pitkään halunnut tehdä jotain siihen liittyen. Ja nyt mulla syntyi tämmönen mahdollisuus, koska siis Yle-kioski on järjestämässä sellaista Kioski Talk-nimistä tapahtumaa, jossa on siis tämmöisiä niinku puheita ja workshoppeja ja tällaista. Ja mua pyydettiin yhdeksi puhujaksi sinne. Ja mut kysyttiin, että onko jotain tällaista aihetta, josta mä haluaisin puhua tai johon liittyen mä haluaisin niinku tehdä jotain. Ja mulle tuli niinku ihan sillä instantilla mieleen tää yksinäisyysteema. Joten mä tein nyt tämmösen niinku yleisesti yksinäisyyttä käsittelevän videon. Mutta mä olen myös siellä tapahtumassa puhumassa yksinäisyyteen liittyen, ja tämä Kioski Talk-tapahtuma siis on tämän viikon lauantaina 9.11. tuossa Kallion Väinössä. Sinne on siis ilmainen sisäänpääsy, että sun pitää vaan ilmoittautua semmoisen linkin kautta, jonka mä laitan tonne alas. Ja tämä video on siis tosiaan kaupallisessa yhteistyössä Yle Kioskin kanssa. Ja se mun puhe siellä myös liittyy yksinäisyyteen, mutta lähestyy vähän ehkä eri sellaista pointtia tai menee vähän eri kulman kautta. Kun taas sit nyt tässä mä ajattelin puhua vähän silleen ympäripyöreästi. Elikäs, mä olen siis aina ollut tosi ekstrovertti ihminen, että mä oon niinku iloisimmillani silloin, kun mun ympärillä on semmonen liuta hyviä ihmisiä, hyviä tyyppejä. Ja mun elämä on aina ollut tosi sellaista sosiaalista, että mä oon hengannut paljon kavereiden kanssa. Mulla on ollut tosi paljon kavereita aina. Ja mulla ei ole silleen ollut ikinä niinku ongelmana se, että mulla ei olisi niinku seuraa tai ketään, jonka kanssa viettää aikaa. Mutta tää muuttui tässä niinku parisen vuotta sitten ehkä, kun tosi moni mun ystävistä muutti ulkomaille. Ja sit tavallaan tän koko kaveripiirin dynamiikka ehkä vähän muuttui sitä kautta. Tai tiettikö, kun on niinku ryhmä ihmisiä ja sit kun sieltä lähtee pari, niin sit se on jotenkin ihan erilaista. Niinku riippuen, ketä sinne jää sitten jäljelle. Ja sitten tässä on tapahtunut tää perus tämmönen aikuistuminen, koska kaikki on jotenkin tosi kiireisiä ja väsyneitä ja kaikki tapaamiset pitää sopia sille 2 viikkoa etukäteen, koska kaikki on niin kiireisiä ja väsyneitä, minä mukaan lukien. Niin koska mulla on tosi valtava tarve sosiaalisuudelle ja musta tuntuu, että mä tuun silleen hulluksi, jos mulla ei ole 24 tuntia mitään ihmiskontaktia, niin tää on ollut vähän silleen vaikeeta, koska esim. Aina kun kesällä on ne 1/3 kesän aurinkoisesta ja lämpimästä päivästä, niin sitten mua niin kuin lähinnä ahistaa ja stressaa, koska mä jotenkin havahdun siihen, että mulla ei oikeastaan ketään, jolle mä laittaisin viestiä ja pyytäisin, että hei, et tuutko viettää niin kuin päivän mun kanssa. Niin tää on ollut ihan silleen uutta mulle. Joten joo, mä oon niin kuin vähän tämmönen seuraleidi ja tää on siis mun tämmönen lähestymiskanta yksinäisyyteen, että mä itse kutsun tätä mun yksinäisyyttä semmoiseksi kasuaaliksi yksinäisyydeksi, että mulla on kyllä ihmisiä mun elämässä, mä asun mun poikaystävän kanssa jne, että mä periaatteessa oon koko ajan ihmiskontaktissa. Ja mä oon niin kuin hyvä minglaamaan, välillä tulee tavattua niin kuin tämmöisissä minglaustapahtumissa tämmöisiä kavereita ja puolituttuja vastaavia. Mutta sit mä en esim. Työn tai koulun tai tällaisen puolesta niin kuin oo aina arkisin tavallaan pakotetusti ihmiskontaktissa. Mulla on niinku tällaista, että yksinäisyyttähän on tosi monenlaista, että varmaan semmonen yleisin, mitä niinku varmaan ajateltais, on just semmonen, että jollakin ihmiselle ei ole yhtään ketään niiden elämässä. Mut sit on myös niinku tällaistakin, että joku on vaikka muuttanut uuteen maahan, se ei osaa vielä puhua kieltä ja sit se ei niinku tunne ketään, niin sit siinä on sellaista yksinäisyyttä. Tai sit jos joku, se on tosi ujo ja se on jotenkin huono luomaan ihmissuhteita, tai sit joku on vaikka jotenkin neurologisten tai muiden vastaavien syiden takia tosi huono tällaisten yleisten sosiaalisten käyttäytymismallien kanssa. Ja sit sitä kautta ei oikein niin kuin saa aikaiseksi luotua ihmissuhteita. Tällaistakin on. Ja sit tällaisia niin kuin elämäntilanteen muutosten myötä syntyvää yksinäisyyttä, joka saattaa olla vakavaa tai vähemmän vakavaa. Että tää mun kokemus ei välttämättä niin kuin resonoi nyt kaikkien kanssa, mutta se on mitä se on. Joten joo, sen mä oon niin kuin huomannut kyllä, että yksinäisyyttä voi syntyä ihan kelle tahansa. Koska tosi usein varmaan yksinäisyydestä ajatellaan vähän silleen ehkä alitajuisesti, että se on jotenkin sen ihmisen niin kuin oma vika, että se on, kun se on niin jotenkin outo tai jotain vastaavaa, että sen takia kukaan niin kuin halua olla sen kanssa. Että
mitä nyt jostain kouluampajastakin aina sanotaan, että ne on yksinäisiä susia. Mutta silleen, kun yksinäisyyttä voi syntyä ihan yhtäkkiä, että mullakin niinku tää tämmönen muuttoaalto jotenkin muutti tämän mun koko sosiaalisen elämän. Ja sanotaan, että joku tulee vaikka raskaaksi ja sitten se jotenkin, niin kun sillä ei ole muita kavereita, joilla olisi lapsia tai jotka olisi raskaana, niin sitten tavallaan ne, jotka ei ole raskaana, niin siihen tulee vähän semmoinen kuilu, kun se toinen elää ihan sellaista uutta erilaista elämää ja sit sitä kautta ei jotenkin osaa olla sen kanssa, että kun ei tavallaan ole sellaista samaistumispintaa noissa kokemuksissa, niin sit sitäkin kautta saattaa syntyä sellaista, että sit yhtäkkiä ei oikein ole niinku ihmisiä, jolle puhua. Ja varmaan yleisin tämmöinen tapa, millä niinku ihmisiä vähän niinku häviää elämästä, on se, että kun koulu loppuu, kun sit yhtäkkiä tajuukin, että on vaan niiden omien luokkakavereiden kanssa elänyt semmoisen saman instituution alla ja sitten jotenkin sitä kautta vaan lähentynyt. Mutta sitten kun se instituution katto siitä niinku poistetaan, niin sitten jotenkin tajuu, että ei mulla oikeastaan ole mitään yhteistä tämän ihmisen kanssa ja sitten käyt ehkä silleen kerran kahvilla ja sitten molemmat tajuttaa ihan hirveätä ja kiusallista ja kolistellaan teelusikkaa siellä kahvikupin pohjaa ja odotellaan, että milloinkohan kehtaas lähteä pois. Et sun elämästä voi vähän niinku kadota koko ajan ihmisiä, mistä päästäänkin tällaiseen asiaan, mitä mä välillä sanon. Eli siis mun mielestä ihmissuhteet on aina niinku toistaiseksi voimassa olevia. Et ei voi tavallaan nojata siihen, että joku ihminen on ikuisesti sun seurassa. Et sun ihmissuhdekenttä voi muuttaa tosi niinku pienistäkin asioista. Ja siinä on myös siis se, että tavallaan, että vaikka ihmiset voi tosi nopeasti häipyä sun elämästä, niin ne saattaa myös ilmestyä siihen tosi yhtäkkiä, varsinkin ehkä ne samat ihmiset, jotka on niin kuin hävinnyt tosi yhtäkkiä. Et kun mä itse koen, että jotkut ihmissuhteet on tosi vahvasti liitännäisiä niin kuin tiettyihin elämäntilanteisiin ja, tai niin kuin tiettyihin tarkoituksiin. Et mulla on niin kuin esim. Tosi paljon kavereita, mutta sitten osa niistä on sellaisia, että mä en ikinä kävis niiden kanssa niin kuin kahdestaan vaikka kahvilla. Ja sitten jotkut on niin kuin sellaisia, että mä en ikinä menis niiden kanssa vaikka juhlimaan. Et on vähän niin kuin tällaisia niin kuin ihmisiä eri tarkoitusperiin. Ja mun mielestä on niinku ihan fine, että niinku ei tavallaan tarvi luopua joistain ihmisistä sun elämässä, koska sä et esim. Näe niitä muuten kuin vaikka juhliessa. Ja sit kun ihmissuhteiden luomisessa, tällä ja platonisessa mielessä, niin siinä on tosi paljon sitä, että se on yleensä tosi passiivista. Että just tälleen, että sä oot jonkun saman asian alla jonkun muiden ihmisten kanssa, ettei ole vähän niin kuin pakotetusti työnnetty semmoiseen samaan huoneeseen, joka voi siis olla se työpaikka tai koulu tai harrastus. Ja sitten sitä kautta sitten luodaan ihmissuhteita, kun sitten kaikki elää niin kuin sitä samaa kokemusta ja niillä on se sama niin kuin, vähän niin kuin jaettu todellisuus siinä, josta ne voi niinku puhua keskenään ja kaikki on silleen suhteellisen helppoa. Koska se olisi vaikea, jos se huone otetaan pois siitä ympäriltä. Tietenkin ihmiset lähtee niinku omille teilleen. Ja mun mielestä tämä on se, mikä tekee tällainen niinku ystävyydestä ja ystävyyden etsimisestä vaikeaa. Koska sitä on tosi vaikea lähteä etsiä oma-aloitteisesti. Koska jos joku haluaisi vaikka seurustella, niin se voisi rekisteröityä tämmöiselle deittisivustolle ja sitten se voisi käydä treffeillä niin kauan, kunnes se löytää jonkun, joka on silleen jotakuinkin hänen makua vastaava ja sitten ja alkaa sitten seurustelemaan tämän kanssa. Mut sit ystävyyden kanssa tollaista ei oikein oo ottaa. Niin kun mä en ole varmaan kuullut ikinä, että joku ihminen olisi ihan jonkun täysin tuntemattoman kanssa vaihtanut ehkä niin kuin 2 viestiä ja sitten mennyt tämmöisille niin kuin kaveritreffeille. Kun mun mielestä platonisen ihmissuhteen hakemista ja kaipaamista pitäisi normalisoida enemmän, niin tää on niin kuin se pointti, mistä mä aion puhua enemmän siinä mun Kioski Talk-puheesta. Mutta kun sun on tosi helppo etsiä niin kuin rakkautta yhdeksi yöksi tai koko elämäksi, kun taas sitten tällaisen niin kuin ystävyyden hakemiseen ei oikein ole mitään sellaisia keinoja, että sä voisit niinku oma-aloitteisesti lähteä etsimään. Et sun pitää aina jotenkin passiivisesti onnistua löytämään elämääsi ihmisiä. Et sun pitää rekisteröidä jollakin heavy-foorumilla ja kirjoitella siellä 1,5 vuotta ja sitten toivoa, että joku ihminen niinku kokee sun viestit niin kiinnostavina, että hän haluaa niinku jakaa sun kanssa Facebook-yhteistiedot. Niin se on tavallaan tosi turhauttavaa, koska maailmassa on kuitenkin niin paljon ihmisiä, jotka haluais niinku lisää ystäviä elämäänsä. Mutta sille ei silleen ole mitään keinoa, tai niinku tietty on aina näitä tämmösiä kirjepalstoja sun muita, mutta se ei ole silleen mikään yleinen juttu samalla tavalla kuin vaikka nettideittailu. Ja tää oli niinku tämmönen asia, mihin mä haluaisin niinku
antaa jotenkin korteni kekoon. Siis kun tämmönen artisti kuin Rina Sawayama, sillä oli sen keikoilla ainakin joskus semmonen juttu, että sä pystyit ottaa sinne siellä keikoilla semmosia rannekkeita, minkä sä laitoit sun käteen. Ja sitten se niinku tarkoitti sitä, että jos sä oot, niinku, et sä oot niinku mennyt yksin sinne keikalle, mutta sä niinku, tavallaan sulle saa tulla juttelemaan. Että jos joku toinenkin on vaikka yksi ja haluaa niinku seuraa. Ja kun molemmat on siinä tavallaan sen saman artistin keikalla, niin siinä on heti se semmoinen yhdistävä tekijäkonteksti, mitä kautta niinku jotenkin bondaa ja lähestyä toista. Ja kun mun mielestä toi on ihanaa, kun mun mielestä silleen tyhjästä ystävyyden luomisen iso niinku este on vaan ylipäätään semmoinen niinku henkinen kynnys, että kun sun niinku pitäisi lähestyä jotain toista ihmistä vaikka ihan vaan silleen, että lähettää viestiä ja kysyä, että mitä kuuluu. Ja mulle tuli sitten niinku idea, että mä haluaisin jotenkin luoda jonkun tällaisen alustan tai jonkun tämmöisen tavan poistaa just tämmöinen kynnys, että ihmiset uskaltais lähestyä toisiaan. Joten mä nyt lanseeraan tällaisen hashtagin, joka on siis saat seuraa, jota käytetään siis Instagramissa. Ja sen idea on siis se, että sä postaat Instagramiin postauksen ja kun sä käytät sitä saat seuraa hashtagia, niin se viestittää muille, että sulle saa laittaa Instagramissa viestiä, sanoa hei ja niin kun aloittaa keskustelu ihan vaan sillain tyhjästä vähän niin kuin. Ja sä voit myös itse käydä niin kun hakea sen hashtagin ja sitten katsoa kaikki postaukset, mitä muut on laittanut ja sitten etsiä sieltä niin kun ihmisiä, jos joku vaikuttaa semmoiselta samanhenkiseltä tyypiltä tai muuten vaan mielenkiintoiselta, että sä haluaisit laittaa sille viestiä. Sitten kun siinä on se hashtag, niin se vaan meinaa, että hänelle saa niin kun laittaa viestiä. Tietenkin kellään ei ole mitään velvollisuutta tavallaan vastata kellekään tai niin kun ylipäätään niin kun ylläpitää mitään megakeskustelua. Että mä en niin kun silleen nyt laita tähän mitään sääntöjä, koska emme edes voisi. Paitsi tietysti, että kunnioittakaa toisianne ja sitten olkaa varoillanne, kun tapaatte niin kuin tuntemattomia tai juttelette tuntemattomien kanssa. Ja tietenkin, koska se on Instagram, niin sun pitää sun profiili niin kuin julkisena, että sulle voi laittaa viestiä ja näin. Mutta tavallaan mä halusin vaan luoda niin kuin alustan sisällä alustan, jossa ihmiset vois jotenkin vapaasti ottaa yhteyttä toisiinsa. Ja tietenkin, kun sä teet sen postauksen, niin sun ei ole pakko niinku kirjoittaa mitään mihinkään liittyen. Että tavallaan, kun sä käytit sitä hashtagia, niin se on sitten, sun profiili on siellä muiden seassa löydettävissä ja tavallaan se sun koko IG-profiili voi olla se, millä sä kerrot itsestäs. Mutta tietenkin sä voit myös tehdä ihan kunnollisen tekstin siitä, että millainen ihminen sä oot tai jos sä jotenkin spesifisti haet vaikka saliseuraa tai shakki seuraa tai haluat vaan jotenkin kasuaalisti käydä tuntemattomien kanssa kahvilla tai jotain. Tää saat seuraa hashtagin käyttö on lähinnä semmonen lupaus avoimuudesta ja mä vaan niin kun heitän nyt tämän pallon tälle liikkeelle ja mä toivon, että se vierähtää sen verran, että se aiheuttaa jonkun ihmisen elämässä jotain positiivista. Eli mä haluan vaan tällä saat seuraa hashtagilla jotenkin poistaa ihmisiltä kynnystä lähtee etsimään uusia ihmisiä elämäänsä silleen oma-aloitteisesti. Ja mä vielä kirjoitan tohon niin kun alas silleen tekstimuodossa tän niin kun koko idean, jos tästä puheesta ei saanut mitään selvää. Musta on ihanaa, kun mä niin kun puhuin tästä koko aiheesta ja ideasta muutamia ihmisille, ja yksi sanoi, että hän oli niin kun inspiroitunut siitä sen verran, että hän oli niin kun laittanut Instagramissa viestiä jollekin niin kun tyypille, jota se seuraa sillä lailla, koska hän vaikuttaa mielenkiintoiselta. He ovat nyt käyneet niin kun usean otteeseen kahvilla sillain niin kuin kaverimielessä. Musta olisi ihanaa, jos niin kuin jotain tollasta tapahtuisi siellä jollekin. Ja tietenkin, niin kuin, että jos sä nyt et halua käyttää jotain hashtagia tai tällaista, niin mä kuitenkin toivon, että ehkä sä niin kuin inspiroituisit vaikka lähestymään jotain ihmistä, jonka sä koet mielenkiintoisena. Mut joo, tää oli nyt vähän tällai sitä sun tätä yksinäisyyteen ja ystävyyteen liittyen. Ja mä oon tosiaan puhumassa lisää yksinäisyydestä siellä Kioski Talk-tapahtumassa, joka on nyt siis tän viikon lauantaina. Ja siihen löytyy tosiaan se ilmoittautumislinkki tuolta alhaalta. Siellä on mun lisäksi puhumassa esim. Maiju, seksikäs suklaa. Ja joo, toivottavasti näen joitain teistä siellä. Ja toivottavasti joku saa tuosta saat seuraa hashtagista jotain irti. Kärpänen tulee täällä ystävystymään. mutta joo, tässäpä tämä. Kiitos paljon, kun katsoit tämän videon. Ja kerro kommenteissa, että oletko sä joskus kokenut silleen yllättävästi yksinäisyyttä.
tai ootko sä jotenkin itse ehkäissyt sitä ja löytänyt tavallaan jostain ihmisiä sun elämääsi, ja jos olet, niin miten? Kiitos paljon kun katsoit ja muista seuraamaan somessa ja voit ilmoittautua sinnekin joskin talk-tapahtumaan tuolla alhaalla. Tää oli tässä, kiitos paljon. Moro! Kamalan ikävystyttävää kuunnella, kun toiset selittävät uniaan.